Mä aloin tuossa eilen illalla miettimään, että kuinka paljon pitäisi olla YouTube-kanavalla tilaajia 1 kuukauden, 3 kuukauden ja 6 kuukauden päästä, jos sä teet asiat oikein. Ja mä tulin siihen päätökseen, että 2000 tilaajaa 1 kuukauden sisällä, 3000 tilaajaa 3 kuukauden sisällä ja 6000 tilaajaa 6 kuukauden sisällä. Ja nyt ehkä jotkut saattaa miettiä, että millaiset ne sisältömäärät pitää olla. Että täytyykö mun oikeasti nyt puskea ihan täysin hulluna videoita? Ja mun onneksi sun ei tarvi puskea joka ikinen päivä videoa kauhealla tahdilla, vaan sä tarvit julkaista vain yhden pitkän videon ja siitä 3-4 lyhyt videoa kerran viikkoon. Ja miten se sitten tapahtuu, niin se julkaistaan YouTubeen se pitkä video ja lyhyt videot julkaistaan sitten TikTokiin, Facebookiin ja IG:hen. CTAn kanssa, jotka ohjaa siihen pitkään videoon. Ja sä tarvit siihen ainoastaan vähän mielenkiintoa, koska jokaisella on joku mielenkiinnon aihe, minkä parissa oikeasti tykkää olla. Ja sulla täytyy olla 5 tuntia viikossa aikaa sille. Ja tässä on vähän tulosta, eli tää ei ole ihan oikeasti vaan pelkkää hölynpölyä. Ja tässä on yksi esimerkkikanava, mikä sai 1 kuukauden sisällä 2000 tilaajaa, 3 kuukauden sisällä oli 3800 tilaajaa ja 6 kuukauden päästä oli se 6000 tilaajaa rikki. Ja mitä tapahtui noiden 2 kuukauden aikana? Sille saatiin mainostulot päälle alle 60 päivässä. Näyttökerrat oli kuukaudessa noin 100-300 000 ja tilaajia tuli per kuukausi noin 500-1000. Ja kanava oli ihan täysin valmis tienaa rahaa sillä sun mielenkiinnon kohteella. Ja se miten tähän pääsee, niin Common Way Creatorissa esimerkiksi työskennellään tällä lailla ja se ei jää semmoiseksi hupiharrasteluksi vaan, joten hei, sä löydät linkin tuolta videon kuvauksesta.